Joo, eli tiistain Masterchefia on vielä. Tiistain Masterchefia iltaan. Siitä laitetaan tummaa makaronia. Sitten tehdään isoäidin jauhelihakastiketta siihen kylkeen. Ja. Lähettää semmoset. Semmoset sapuskat pyöri, sinne lakkaa vesi kiehumman pikkuhiljaa ja joo, aikaisempaa videoja tuli tosiaan se intro kaksi kertaa. Ja nyt lipsahti. Ja se vahingossa lipsahti sinne, mutta emme me sitä jää nyt murehtimaan, koska me olemme Masterchefin keittiössä. Ja isoäidin jauhelihakastike tehtynä sitten totta kai punaiseen maitoon. Tuommoiset mukit tuli kansan mulle. Itse en näitä, en pistänyt myytäväs. Mä otin itelle, katsokaa kuin isot. No kissa muki, vituun iso. Tuossa on hyvä juo kahvia. Sitä voi jää vaikka hörpästä vähän. Tuossa ruoanteon yhteydessä, niin punaista maahetta. Ai, on hyvä. On. Ensin makaronit tuosta kiehatetta ja kohta ruvetaan tekemään kastiketta siihen ja näin pois. Joo, siitä lähdetään paistelemaan jauhelihaa ja tää on sipulia tuli joskus. Sipulia vaan. Kunnon tuollaisena kuutiona ei mitään hienoa, liian hienoa liittetä. Sillä pitää sipulit tulla suuhun ja syötyä ja näin. No niin, ja sinne vaan nyt kastiketarvike. Kastikepussi tihennetään noin. Otetaan punaista maalettoa. Masterchefillä ei käytetä mitään niinku mittoja tai mitään semmoisia kuin ammattikeittiössä vedetään vaan näin. Täällä ei tarvita mitään mittoja tai muita. Että ammattikeittiössä niin homma onnistuu ihan käsituntumalla. Masterchef on ammattilaisten kehittiö. Silloin tehdään ruokaa niin kuin ammattilaiset tekee. Emme tarvitse mitään ohjeita tai muita. Sitten tuosta otetaan seuraavasi tuomosta. Sinne vaan sekkaan, kato. Ihan kunnolla kato haetaan makua. Tuosta otetaan makua sinne kuule. Vähän semmoista suutuntumata. No niin, täällä on nyt palaaminen. Siinä on kastikket ja tummat makaronit ja siinä on kebabikastiket ja ketsuppia ja siinä on sitten tummaa ruista ja punaista maitoa tietenkin. Maistetaanpa. Saattavasti heti tuosta. Heti kärrykkä. On. Ai. On. Ei voi muuta sanoa kuin tää. On. On kyllä. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin Masterchefistä tältä erää.